tarkoitus tosiaan puhua älykkäistä rakennuksista vähän ehkä holistisemmasta kulmasta kuin nämä aiemmat esitykset. Ja sitten ennen kaikkea ehkä tuosta rakentamis- ja toteutusvaiheen kulmasta, että mitä siellä pitäisi ehkä alkaa tekemään vähän toisella tavalla, että tällaiset monimutkaisemmat kokonaisuudet sitten saataisiin toimimaan niin kuin ne sitten suunnitellaan toimiva. Eli itse olen tosiaan Pili Tuomisarja Groundwood Oy:stä, toimin siellä liiketoimintajohtajana tässä meidän älyrakennuskonsultointipuolella. Rakennusautomaatiotausta ja vieläkin oikeastaan osa-aikaisesti teen projektipäällikköhommia tässä rakennusautomaatiota kiinteistöautomaatiopuolella. Jos se Groundwood on ollut tuttu, niin tuosta nyt tällainen lyhyt tiivistelmä meidän kotisivuilta, eli oikeastaan vähän kaikkea, mitä kiinteistörakentamisalalle voi tarjota, niin pyritään tarjoamaan. Ja sitten tuossa Harrin esityksessäkin niin softaa tarjotaan sitten myös kiinteistöylläpito. Tässä lyhyesti sisältö, eli tuosta nyt on paljon viittauksia tullut ja osviittaa siitä, että mitä älyrakennukset nykyään sitten voisi olla, mutta käydään siitä nyt vielä lyhyt kertaus läpi. Ja sitten tosiaan noita uudenlaisia toimintatapoja ja ehkä sitten myös uusia osaamistarpeita, mitä voi sitten seuraavissa tällaisissa rinkaltaisissa kehityshankkeissa että lähtee edistämään. Eli älyrakennukset nyt on tosiaan monimuotoinen kokonaisuus, kaikilla on vähän omanlaisensa näkökulma. Niin määritelmä on vähän sellainen haastava yksiselitteisesti laatia. Tuossa nyt yksi, ehkä siitä noin ostot on noin digitaaliset teknologiat ja sitten erilaisille, mielellään kaikille kiinteistön sidosryhmille tarjottavat hyödyt. Ja sitten mielellään myös mukaudutaan siihen tuleviin tarpeisiin ja tulevaisuuden muutoksiin. Että tietenkin tässä pandemian jäljiltä niin on vähän myllerryksessä tämä työelämä, niin mielellään sitten tehtäisiin sellaisia ratkaisuja, jotka pystyvät mukautumaan myös tulevaisuuteen. Mutta ehkä määritelmää parempi niin on sitten jakaa tämä tällaisiin tukipilareihin, mihin älyrakennuksella pyritään tyypillisemmin. Eli inspiroivuus on tosiaan se, mikä on sitten konepellin ulkopuolella näkyy niille käyttäjille, että on tällaisia empathic buildingin kaltaisia sovellusratkaisuja, joita voidaan tarjota sinne käyttäjille, jotka sitten sujuvoittaa sitä kiinteistössä toimimista ja arkea ja sitten houkuttelee tosiaan henkilöitä takaisin sinne toimistolle tätä kotikonttoreilta. Sitten tämän Free-hankkeen kannalta niin tuo ympäristöystävällisyys on tosiaan sitten erittäin merkittävässä roolissa näissä, eli pyritään siitä kiinteistöjen toiminnasta tekemään perinteistä tehokkaampaa, optimoidumpaa ja keskitytään nimenomaan siihen elinkaareen enemmän kuin siihen itse investointiin siinä. Ja oikeastaan tämän kanssa käsi kädessä kulkee sitten tuo kustannustehokkuus, eli tässäkin on sitä kiinteistön toiminnan optimointia, mutta sitten toisaalta myös, niin kuin tässä on tänään paljon puhuttu, niin dataa pitää olla kattavasti saatavilla, pitää olla harmonisoitu, sitä pitää olla hyödynnettävissä järjestelmien välillä. Se tuo sitten myös kustannustehokkuuksia sitä kautta, että voidaan noita tarpeettomia päällekkäisyyksiä jättää pois, ettei tarvitse samoja asioita mitata eri järjestelmiin. Ja sitten niin kuin sanoin, niin tulevaisuuden kestävyys on sitten myös näissä tärkeää, että tällä hetkellä energiamurroksen ja tämän työelämämurroksen myötä niin on paljon kysymysmerkkejä ilmoilla, että mitä rakennukset tulee olemaan sit tulevaisuudessa, miten paljon tilaa mikäkin toimija tarvii. Eli pyritään sitten näillä suunnittelu-toteutusratkaisuilla sitten taklaamaan näitä kysymysmerkkejä, eli pystyy sitten mahdollisimman vaivattomasti muokkaamaan kiinteistöjä tuleviin tarpeisiin. No tässä nyt vielä toisesta kulmasta, että miksi näitä nyt tarvitaan, on nämä hiilipäästötavoitteet, eli energiansäästö, vihreät arvot, tässä paljon puhuttuja kulutusjoustosta. Mutta sitten vielä kiinteistöomistajan näkökulmasta, niin se rakennusten käyttötehokkuus, niin sitä halutaan tietenkin optimoida. Eli seurataan sitä käyttötäyttöastetta, kiinteistöjä käytetään niin kuin niitä haluttaisiin käytettävän. Ja sitten pyritään tosiaan niistä kiinteistöistä tekemään houkuttelevia, ettei ainakaan tyhjillään siellä seiso. Vuokralaisia pyritään näillä sitten kanssa houkuttelemaan paikalleen. Saadaan ne omat tilat käyttöön. Käyttökustannusten alentaminen tuossa tulikin mainittua, eli optimoidaan toimintaa, mutta sitten toisena kulmana on sitten myös noin muut operatiiviset toiminnot ja niiden kulut. Eli tässä nyt nostettu huolto- ja ylläpitotoiminta, eli ennakoitavuutta niihinkin
kaivataan, jotta se toiminta on sit mahdollisimman kustannustehokasta. Sitten tuottavuus, käyttökokemus, eli osittain inspiroivuutta myös, mutta sitten on tässä SRI:ssä ja tässä Tapionkin esitelmässä sisäympäristön mukavuutta korostettu. Eli vaikka pyritään siihen mahdollisimman energiatehokkaaseen toimintaan, niin ei tehdä sitä näiden olosuhteiden kustannuksella. Ja sitten tähän liittyy sit myös tosiaan noi arkea helpottavat toiminnallisuudet, ratkaisut, sovellukset, niin kuin tämä Empathic Building. Sitten omistaja kiinnostaa tietenkin se omaisuuden arvo, eli tuodaan enemmän teknologiaa kiinteistöön, niin se sitten luonnollisesti nostaa sitä kiinteistöarvoa. Mutta sitten toisaalta myös, kun tarjotaan sinne enemmän palveluita, ratkaisuja kiinteistön käyttäjille, niin pystytään sitten perustelemaan sitä käyttöä vähän korkeampaa myyntivuokrahintaakin. Ja sitten ympäristösertit nyt alkaa olla jo enemmän itseisarvo kuin poikkeus, niin nämä älyrakennukset tuo sitten mukanaan erilaisia teknologiaa, älysertifiointeja, jotka sitten tässä myös alkaa Suomessakin nostamaan päätään. Nämäkin sitten alkaa sitä kiinteistöarvoa nostamaan. Tiedolla johtaminen on tietenkin kova trendi nykyään. Dataa on saatavilla ja sitä aletaan osata hyödyntämään. Alkaa olla kyvykkyydet hyödyntää big datamääriä. Eli tästä sitten pyritään tuohon, että kaikki data olisi valmista saatavilla, harmonisoitu ja hyödynnettävissä mahdollisimman kattavasti ristiin. Ja kun sitä dataa paljon on, niin pystytään sitten sen pohjalta uudenlaisia korrelaatioita ehkä löytämään ja tekemään uudenlaisia mittareita, mittaristoja, jotka sitten voi auttaa siinä oman liiketoiminnan kehittämisessä ja ohjaamisessa. Sitten turvallisuutta tässä on myös sivuttu, että tuohon nyt voisi sisällyttää sit myös nämä tieto- kyberturva-asiat, mutta myös sit se fyysinen turvallisuus. Pyritään niitä järjestelmiä seuraamaan kattavammin, tiedetään, että ne toimii oikein, että ne ei aiheuta sitä ainakaan mitään turvallisuusriskejä kiinteistön käyttäjille. Mutta sitten myös kattavammalla seurannalla pystytään sitten ehkä myös havaitsemaan uudella tavalla sitten häiriötilanteita tai vaaratilanteita. Ja sitten joustavuus tässä taas, eli pyritään mahdollisimman joustaviin toteutuksiin, että pystyy joko helposti lisäämään uudenlaisia ratkaisuja siihen, tai sitten jos toteutus on sellainen modulaarinen, niin pystytään sitten joku vanhentunut teknologia sieltä helposti nappaamaan ulos, vaihtamaan siihen uusi parempi tilalle, ilman että sitten koko kiinteistön toiminta siitä pahasti häiriintyy. Tuossa vielä vähän numeroita, mitä tutkimuksissa on havaittu, eli ylhäällä osoitusta, että markkinoillakin alkaa olla kysyntää älykkäillä rakennuksilla ja alhaalla sitten noita lukuja, mitä kiinteistöomistajat pystyisi sitten ehkä toivomaan tällaisilla älykkäillä ratkaisuilla. Eli tuossa nyt vähän korkeampia energiakustannussäästöjä, mutta tuossa nyt on ollut Baltia laajemmin tarkastelussa. Ja tosiaan tässä tavoitellaan myös sitäkin, että käyttäjillä olisi mahdollisimman hyvä olla siellä kiinteistössä, kun he vaivautuvat paikalle, käyttäjätyytyväisyyttä pyritään parantamaan ja sitten noi huoltoylläpitokustannukset pyritään leikkaamaan mahdollisimman tehokkaasti. Eli tässä nyt ehkä vielä yhteenveto siitä, mitä tänäänkin on muissa esitelmissä näytetty, että mikä sen älyrakennuksen sitten oikeastaan koostaa. Eli siinä on nämä talotekniset järjestelmät, sitten on käyttäjän omia järjestelmiä, jotka voi olla tällaisia Empathic Buildingin, käytetään näitä tämän päivän aiempia esimerkkejä hyväksi, niin tuossa voi olla semmoiset. Sitten voi olla näitä ulkopuolisia järjestelmiä. Tähän voisi sitten lukeutua vaikka toi Enemani ratkaisu ja sitten nämä energiatuotantolaitosten tiedot, mitä voidaan sitten koota yhteen. Ja sitten kun nämä järjestelmät kaikki kiinteistöissä nytkin normaalisti on, niin pyritään ne paremmin sitten keräämään yhteen ja tuomaan niiden tiedot hyvin saataville. Että tässä voi esimerkiksi olla se Platform of Trust, mitä tuossa on mainittukin, että tiedot tuodaan sinne, harmonisoidaan ja ne on sitten sieltä saatavilla. Ja sitten sen tiedon päälle pystyy sitten kaikenlaisia palveluita ja toiminnallisuuksia toteuttamaan. Ja näissä nyt ehkä vielä hyvä korostaa sitä, että näissä tähdetään siihen mahdollisimman hyvin toimivaan kokonaisuuteen. Että kyllähän nytkin markkinoilta löytyy rakennuksia, joissa on kaiken näköisiä ratkaisuja olemassa, mutta ne voi olla sitten sellaisia vähän palasteltuja kokonaisuuksia ja kenelläkään ei sitten välttämättä ole niistä niin hyvää hallintaa kokonaisuudestaan. Eli tuossa nyt esimerkkinä, millainen himmeli tällainen älykäs rakennus. Tämä nyt on pientä tuotesijoittelua,
tämä on tuolta meidän infograafeista Granular Managerin kulmasta, eli se meidän kiinteistöylläpidon softa, mutta tuossa voi olla sitten myös Platform Trust, ja miksei sitten nämä pallurat vaikka toimisi yhdessäkin, niin kuin tässä Metropoliassakin kaavailla. Eli pyritään kaikki ne datat keräämään yhteen ja sieltä sitten kaikki saatavilla, miten kukakin parhaaksi näkee. Ja no esimerkiksi tämän Free-hankkeen myötä otin energiajärjestelmät. Nämähän nyt ei tällaisena NS-karvalakkimallinakaan ole mitään erityisen yksinkertaisia tyhmiä järjestelmiä. Eli tässä nyt esitettynä tällainen perinteisempi kiinteistöautomaatio on hallussa oleva. Mutta sitten niin kuin tuossa Tapio-esityksessäkin tuli esiin, niin aletaan enemmän hyödyntää niitä paikallisia säätietoja, sääennusteita, tuodaan energiavarastointia sinne kiinteistöön, aletaan kommunikoimaan näiden energiatuotantolaitosten kanssa, sähköverkon kanssa, ja sitten tuodaan vielä tekoälyä ja koneoppimista sinne päälle. Eli tässä alkaa sitten olla tosiaan jo aika monimutkainen kokonaisuus hallittavana. Ja tässäkin nyt vielä ehkä tuohon Tapionkin esitykseen viitaten, että miksi tällaista älykästä energiaoptimointiakin sitten tarvitaan, että kiinteistöthän niin kuin tuosta nyt näkyy, että on tällaisia kompleksisia säätöjärjestelmiä, joissa voi olla tuhansia anturimittauksia, säätölaitteita, dataa tulee koko aika lisää, kun aletaan hyödyntämään ulkopuolisia datalähteitä lisäksi, mutta sitten samaan aikaan optimoinnin täytyisi olla dynaamista, eli on se sitten kustannussäästöt, päästösäästöt tai mitä nyt voikaan olla siellä kiinteistön omistajilla tai käyttäjillä tavoitteena, niin niiden täytyy toimia siinä reaaliaikaisen tilanteen mukaisesti. Ja tässä nyt ei yksinkertaisesti ihminen ja sitten nämä perinteiset logiikkaohjelmat, mihin nuo kiinteistöautomaatiojärjestelmät tyypillisesti perustuu, niin ei pysy enää sitten välttämättä mukana. Eli tähän tulee sitten tosiaan tällaiset Enemanin kaltaiset ratkaisut, mitkä voi sitten tässä auttaa. Eli ihminen on siellä hieno säätämässä, mutta sitten se oppiminen ja säätäminen ja virittäminen on sitten siellä tekoälyn hallussa. Joo, eli miten tällaisia uudenlaisia, entistä kompleksisempia kokonaisuuksia voisi sitten lähteä tavoittelemaan? Tässä nyt ehkä Metropolialla tuntuu olevan siinä hyvänlainen malli, että näitä pystyy pala kerrallaan toteuttamaan, mutta rakennushankkeissa ei välttämättä aina ole yhtä suotuisaa tilannetta, vaan se pitäisi siinä yhden rakennushankkeen tai saneeraushankkeen aikana saada aikaiseksi kaikki, mitä siellä tulee sitten käyttövaiheessa olemaan. Eli tähän napannut kuvan tuosta toiminnanvarmistuskäsikirjasta tuossa yli 15 vuoden takaa. Ikävän hyvin kuvaa edelleen tätä rakentamisen toimintatapaa. Eli siinä on nämä eri suunnittelualat, toimii vähän enemmän tai vähemmän omassa siilossaan ja tavoitellaan tietenkin, että olisi se yhteinen päämäärä. Hyvä pitää kuitenkin mielessä, tämä nyt on tietenkin vähän karrikoiden kärjistetysti, että kaiken näköiset allianssihankkeet tässä pyrkii just tämmöisiä ongelmia taklaamaan, mutta oma kokemus nyt on, että valitettavan paljon on myös vielä aika pitkälti tämän mallin mukaista tekemistä markkinoilla. Eli nämä siilot pusketaan sitten rakennushankkeen vaiheistuksen läpi ja lopputuloksena on sitten tuollaisia rajapintoja ja epäjatkuvuuskohtia näiden eri tekemisvaiheiden välillä. Ja ainakin alalla toimivat tietää varmasti, että suuri osa rakennuksista ei sitten lopulta toimi niin kuin on suunniteltu. Ja silloin on hyvä sitten just tulla tällaisen Enemanin kaltaisen ratkaisuiden, jotka sitten ottaa hommaa haltuun ja pistää asioita kuntoon. Mutta tämä nyt oli vielä tällaiselle perinteiselle rakennukselle, tai sanotaan nyt tässä kontekstissa tyhmemmälle rakennukselle. Eli mitäs sitten, kun yritetään tällainen älykkäämpi kokonaisuus puskea tästä läpi, niin no ensinnäkin LVI ja rakennusautomaatio on toivottavasti jo tyypillisesti erotettuna toisistaan, että ei ole enää sellaista LVIA-kokonaisuutta. Sitten LVI-rinnalla on vielä nämä energiaratkaisut, eli kun tulee lämpöpumppujärjestelmiä, niin nämä on sitten usein vielä eroteltuna sieltä ilmanvaihdon ja ehkä näiden perinteisempien LVI-prosessien rinnalta. Sitten sähköstä voi olla erotettuna turvajärjestelmien suunnittelu. Sitten voi olla tällaisia empathic buildingin kaltaisia sovelluksia, mitä sinne halutaan jo tässä rakennusvaiheessa tuoda mukaan. Ja sitten voi olla kaiken näköisiä ja muunlaisia erillisiä järjestelmiä. Niin sitten kun tämän vielä puskee tuosta rakennushankkeen vaiheistuksen läpi, niin
niin sekin vielä, että kun toimijoita alkaa olla näin monta, niin sitten siellä saattaa olla useampia päämääriäkin, että jotkut tähtää mahdollisimman energiatehokkaaseen toimintaan ja toiset sitten tähtää siihen mahdollisimman hyvää käyttäjätyytyväisyyteen, että nämä pitäisi sitten koittaa myös jotenkin nivoa yhteen. Mutta lopputuloksena on sitten sellainen, että koko hanke on oikeastaan yksi epäjatkuvuuskohta ja sitten se on enemmän herran haltuun ja toivotaan parasta, että lopputulos sitten jotenkin vastaa sitä, mitä on pyritty tavoitella. Eli se, miten me asiaa nähdään ja ollaan tästä sparrailtu myös kansainvälisten kumppanitoimijoiden kanssa, että miten tätä voisi lähteä sitten purkamaan. Eli hyvä lähteä enemmän jo sieltä loppupäästä purkamaan. Eli mietitään aluksi jo, että mitä tavoitellaan. Halutaanko sinne joku tällainen tekoälyyn perustuva energiaoptimointijärjestelmä? Mitä sillä pyritään tavoittelemaan? Sitten tässä voi myös miettiä niitä käyttäjille tarjottavia erilaisia ratkaisuja. Halutaanko, että se huoltotoiminta, ylläpitotoiminta, mitä siellä tulee joka tapauksessa olemaan, niin se on sitten ennakoivaa. Eli se voi sitten ajaa sellaisiin ratkaisuihin, että pitää olla sitä dataa kattavasti saatavilla. Ja tämän pohjalta sitten noita ratkaisumalleja ja toteutustapavaihtoehtoja lähdetään kartoittamaan ja määrittämään. Ja mietitään tosiaan sitten kokonaisuuden kautta, että pyritään välttämään sellaista, että järjestelmä kerrallaan pureskellaan, että miten tämä nyt saadaan osa optimoitua ja enemmän mietitään kokonaisuuden kannalta. Sitten siinä hankkeen edetessä tulee näitä teknisiä kuvauksia. Tapio-esityksessäkin oli näitä, että mitä kiinteistöautomaatiojärjestelmälle pitää asettaa vaatimuksiksi. Niin ne on sitten jo siinä suunnittelupöydälläkin tiedossa ja tulee sinne suunnitteluaineistoihinkin vaadituksi, että niitä ei tarvitse sitten enää käyttövaiheessa lähteä retrofittaamaan tai soveltamaan. Ja tässä sitten mietitään myös tuo tiedonhallinta ja nämä erilaiset integraatiot. Että jos on Platform Trustin kaltainen integraatioalusta, mihin datat voi tuoda, niin se on hyvä. Mutta sitten voi olla, että näitä tehdään vielä suoraan järjestelmästä toiseen näitä integraatioita. Tärkeintä on, että tulee sitten hallitusti mietittyä, ettei tule sitten sellaista tilkkutäkkiä, jota on sitten mahdoton ylläpitää. Mutta sitten kun nämä on saatu mahdollisimman hyvin pureskeltua, ja tämä on sitten sellainen prosessi, joka myös etenee siinä rakennushankkeen aikana, että niissähän puhutaan usein vuosien projekteista, niin ei välttämättä siinä alkumetreillä ole vielä mielekästä edes lukita tiettyjä teknologioita tai ratkaisuja. Että enemmän miettii sen toiminnallisuuden, mitä tavoitellaan, ja sitten kun aika alkaa olla kypsä, niin sitten ruvetaan kartoittamaan, että mitä niitä ratkaisuja markkinoilta löytyy. Ja sitten näiden päälle tehdään tuollaiset perinteiset suunnittelut sitten. Ne tulee nämä talotekniset järjestelmät, käyttäjäjärjestelmät, mutta pyritään niitäkin suunnittelemaan tosiaan kokonaisuuden kannalta, että miten ne sitten liittyy toisiinsa. Ja tietenkin tämä tekee siitä hankkeesta huomattavasti nykyistä monimutkaisemman, kun pitää niitä urakka- ja hankintarajoja sitten viilata vähän tarkemmin, mutta se nyt on sitten vähän sellainen vähimmäisvaatimus, jotta tällaisia pystyy hallitusti toteuttamaan. Eli kannustetaan etenkin siihen, että hankesuunnitteluvaiheessa tai mahdollisimman aikaisessa vaiheessa hanketta, niin pyritään antamaan suurempi painoarvo sille kiinteistöelinkaarelle. Että tässä tietenkin riippuu, että minkälainen se tilaaja-asiakassuhde siinä on, että kuka on vastaparina. Että jos siellä on kiinteistökehittäjä, niin tietenkin se investointikustannus voi olla sitten se kiinnostavin, mutta pyritään siihenkin sitten tuomaan se operatiivinen puoli mukaan. Että jotenkin pyritään ne loppupään tai käyttöpään sidosryhmätkin sitten tunnistamaan, että pystytään keskustelemaan näistä kustannusjaoista ja investointijaoista sitten jo aikaisessa vaiheessa. Että ei jätetä jotain pientä investointia tekemättä siinä hankevaiheessa, jos se leikkaa sitten noita käyttöaikaisia kustannuksia merkittävästi. Ja siinä hankkeen alkupäässä nyt pitää vaikka SRI:hin liittyvät suuremmat linjat tehdä, että millaista pisteytystä siitä tavoitellaan, mitä muita sertifiointeja ehkä tavoitellaan. Näiden pohjalta tehdään sitten niitä teknisiä kuvauksia, että mitä ne asettaa sitten niille eri teknisille järjestelmille, mitä siellä kiinteistössä on. Ja sitten tässä on hyvä miettiä myös tuollaista laajempaa strategiaa, että mikä on vaikka se tulevaisuuden mukautuvuus, muuntojoustavuus, liityntä näihin energiamarkkinoihin, miten pystytään sitä kulutusjoustoa toteuttamaan. Ja sitten ehkä tärkeänä myös tuollainen budjetointipuoli, että jos lähdetään tavoittelemaan älykästä rakennusta, niin sitten sille pitää olla myös se budjetti. Tässäkin alalla toimivat varmaan tietää, että
kun hankkeeseen tulee ennemmin tai myöhemmin se kustannusleikkuri, niin tällaiset uudenlaiset hifistelyksi luokiteltavat asiat lähtee sitten melkein ensimmäisenä pois. Eli tälle pitäisi olla tosiaan omistettuna se tietty resurssointi jo siinä hankkeen alkuvaiheessa, niin sitten nämä saa tosiaan vietyä läpi. Sitten sinne suunnittelu- ja rakentamisvaiheeseen. Eli sama juttu tähän oikeastaan, eli nykyistä suurempi painoarvo sinne kiinteistöelinkaarelle. Eli mietitään sitä huolettavuutta ja ylläpitoa. Tähän tulee sitten mietittäväksi myös ne ylläpitosopimuskuviot, sopimuskuviot, mitä tulee mietittäväksi. Että jos sitä dataa tarjotaan sieltä kiinteistöjärjestelmistä ylläpito-organisaatioille, niin siinä voisi miettiä, että mikä on se palvelun hinnoittelumalli, tehdäänkö siitä läpinäkyvämpää, että pystytään siitä tekemään sitten oikeasti mahdollisimman kustannustehokasta ja siinä on kaikilla sitten oikeanlaiset insentiivit yhteisen päämäärän saavuttamiseksi. Mutta tosiaan se, että laitteelta on sitä dataa saatavilla, mahdollistetaan esimerkiksi sitä ennakoivaa huoltoa. Et laitteissahan alkaa olla nykyisellä jo itsessäänkin paljon älyä, että ne pystyy jo itsekin antamaan indikoinnin siitä, että nyt alkaa jotain olla vialla, mutta kaikissa ei välttämättä ole, niin sitä voisi toteuttaa kiinteistöautomaatiossa tai sitten tällaisissa ulkoisissa palveluissa. Muuntojoustavuus on yksi, eli mietitään, että halutaanko käyttää langattomia antureita, langallisia antureita. Tyypillisesti ehkä toimivin on käyttää molempia, mutta muuntojoustavuuden mielessä niin langattomuus on aina tietenkin helpompaa. Ja sitten tulevaisuuden kestävyys tuossa sitten myös rinnalla. Ja tässä nyt tietenkin tätäkin toitotettu varmaan tämä 16 vuotta, mikä tämä toiminnan varmistuskäsikirjakin on ollut maailmalla, että näitä siiloja pitäisi koittaa purkaa. Siihen nyt ei tietenkään mitään sellaista kaikkivoipaista ratkaisua ole olemassa, mutta jos tähän päästään ja tietenkin jossain määrin siihen on päästy ja sitä edistetään jatkuvasti, niin lopputulos pitäisi olla kyllä kaikille sellainen hyödyttävä, että toi asiantuntijuus, mitä tuolla siiloissa on, niin se laajenee, kun saadaan ehkä enemmän kosketuspintaa siihen muihinkin aloihin. Ja yhteistyö syvenee, niin ymmärrys lisääntyy. Ja sitten tällaisissa monimutkaisemmissa hankkeissa tarvitaan tietenkin se oma organisaationsa kuitenkin koordinoimaan kaikkia näitä eri hankeosapuolia. Siinä tosiaan oli niitä osapuolia enemmän ja enemmän, mitä koko aika tulee näihin hankkeisiin mukaan, niin jonkun pitäisi pitää ne langat käsissä ja katsoa, että se punainen lanka siellä säilyy kaikessa tekemisessä ja se loppukokonaisuus on sitten mahdollisimman hyvin yhteen toimiva. Eli tähän kuuluu sitten toi tavoitteiden ja päämäärien koordinointi ja kuitenkin pyritään sitä vastuuta hajauttamaan, että yksittäinen koordinaattori tai pari ei pysty tällaista kokonaisuutta ajamaan läpi, vaan siellä pitää olla sitten ymmärrys siellä kaikilla hankeosapuolilla, että mitä pyritään tavoittelemaan. Eli liittyy myös siihen päämäärien yhtenäistämiseen. Kaikille ei tietty kaikki päämäärän aspektit liity yhtä paljon, mutta se kokonaisuus pitäisi siellä olla kuitenkin kaikilla yhteisesti tiedossa. Tähän nyt oikeastaan mulle ei tässä ole tuohon käyttövaiheeseen, mutta siihenkin liittyy sitten tuo huolettavuus ylläpito, että pitää varmistaa, että siellä käyttövaiheessa sitten löytyy myös nämä sopimukset. Kyberturvaa viitattiin, niin talotekniikka alkaa olla koko aika enemmän ja enemmän tietotekniikkaa, niin siihen liittyy sitten myös sitä ohjelmistopäivitystä ja muuta, mikä pitää sitten varmistaa, että on kunnossa myös siellä kiinteistön käyttövaiheessa. Mutta tuossa tuollainen periaatekuvaus, että miten noita toimintatapoja voisi pyrkiä viilaamaan, että se tietty ei välttämättä yksittäisestä henkilöstä lähde, mutta pyritään tätä ainakin sinne tilaajapuolelle viemään tätä sanomaa, että sieltä se on sitten mahdollista jopa vaatia sinne hankkeisiin. Mutta sitten puhuin niistä uusista osaamistarpeista, mitkä voisit olla tällaisten tulevien pre-kehityshankkeiden, varmaan nimi muuttuu siinä vaiheessa tietenkin, mutta koska nämä rakennushankkeet alkaa tosiaan muistuttaa enemmän ja enemmän tietotekniikkahankkeita, niin se tuo sitten niihin tietenkin täysin uudenlaisia tarpeita ja vaatimuksia, mitä sinne pitää saada toteutettua ja huomioitua. Et tulee sitten tietenkin sitä myötä näitä uudenlaisia mahdollisuuksia, kun saadaan näitä älyrakennuksia toteutettua. Et tässä nyt on tietenkin nämä
nämä perinteiset suunnittelualat, ne ei tule mihinkään katoamaan, että näissä nyt tosiaan ymmärrystä syvennetään tällaisillakin kehityshankkeilla, eli tulee näitä lämpöpumppa-aurinkojärjestelmäosaamista. Arkkitehtisuunnittelut, rakennesuunnittelut, nekin tulee sitten ennemmin tai myöhemmin liittymään tähän, ja sitten digitaalisilla ratkaisuilla pystytään tietenkin noihinkin ratkaisuihin vaikuttamaan. Sitten energiaa tässä nyt vielä taten rinnalla omanaan. Tähän voi sitten miettiä, että tulee kaikki nämä kysyntäjoustot ja ennustavuudet mukaan. Sitten tietomallit tietenkin yleistyvät. Nämä tulee pakostakin tässä uuden rakentamislain myötä sitten parin vuoden päästä. Mutta näiden tärkeys sitten tässä ylläpidossakin alkaa lisääntymään, kun tietomalliin saa suunnittelussa jo kaikki tiedot tuotua, jos ne halutaan ja vaaditaan, niin ne on sitten erittäin arvokkaita työkaluja siinä kiinteistön ylläpidossakin. Sitten tulee IT ja kyberturva. Näitä nyt ei tietenkään voi unohtaa, jottei se naapuri pääse sitten ohjaamaan sitä omaa tönöään. Eli nämä ehkä ne isoimmat kokonaisuudet, mitä näissä pitää alkaa ottaa huomioon, että tietenkin IT- ja kyberturvaosaamista löytyy markkinoilta, ne vaan pitää sitten saada keskeisemmin näihin rakennushankkeisiin mukaan, jos ei haluta nykyiselle rakennusalan henkilöstölle näitä lähteä opettamaan. Puhutaan kuitenkin ehkä vähän monimutkaisemmista kokonaisuuksista. Mutta tietty yleinen ymmärrys näistä on hyvä olla sitten kaikilla, jotka näihin hankkeisiin liittyy. Sitten tekoäly, koneoppimista on tänään sivuttu. Se on sellainen selkeä kehityssuuntaus, mihin varmasti on hyvä löytää osaajia. Sitten osittain liittyy sitten myös nämä integraatiot, rajapinnat, mitä järjestelmien välisen tiedonsiirron mahdollistamiseksi tarvitaan. Tämä liittyy sovelluskehitys, eli tulee tällaisia erilaisia käyttäjille suunnattuja ratkaisuja tai muillekin sidosryhmille tietenkin, niin niihin liittyy sitten paljon kehitystä. Tai siis aika vähän näitä löytyy vielä toistaiseksi hyllyiltä valmiina, aina ne tarvii räätälöintiä ja muuta, niin vaatii sitten tekijöitä tietenkin siihenkin puoleen. Sitten kaikki tietenkin liittyy siihen dataan, mitä kerätään, eli sitä pitää miettiä sitä kokonaisuutta, miten sitä hallitaan, miten sitä muovataan sitä dataa, jotta se on mahdollisimman hyvin käytettävissä ristiin. Eli siihen voi liittyä tällaisia ontologioita, jotka antaa sitten sille datalle enemmän kontekstia ja koneluettavuutta. Tulee mietittäväksi, että missä sitä dataa säilytään, miten paljon sitä halutaan säilyä, että onko se vuosi taaksepäin vai sitäkin enemmän, miten sitä dataa sitten hallitusti hävitetään. Ja varsinkin, että kaikki nämä GDPR ja muut lainalaisuudet tulee myös huomioitua. Sitten ylläpitoon tulee sitten uudenlaisia toimintamalleja. Eli varsinkin jos tulee tällaisia tietomallipohjaisia ylläpitotyökaluja, niin vaatii sitten sieltäkin henkilöstöltä uudenlaista osaamista näiden teknisten järjestelmien kanssa. Tulee sitten kaikki huoltotoimenpiteet esimerkiksi dokumentoitua. Tulee vietyä tietomalli, jos vaihdetaan laite uuteen ja laitemalli vaihtuu tai sen mitoitusarvot vaihtuu. Kaikki tulee sitten kuitenkin kokonaisuutena ylläpidettyä myös kiinteistön elinkaaren ajan. Sitten erilaiset pilviteknologiat yleistyy. Kaikilla laitetoimittajilla alkaa olla se niiden oma pilviympäristö, jonka voi ottaa käyttöön, jos haluaa. Tai sitten voi tehdä tällaisia omanlaisia pilviympäristöjä, mihin voi sitten tuoda kaiken datan. Tai sitten tosiaan hyödyntää molempia maailmoja, mikä sitten voi sitten vähentää sitä tiedon määrää. Sitten päästään takaisin tuohon integraatiorajapintapalluraan, että ne toimii sitten kuitenkin järkevästi yhteen. Että käytettävyyshän näissä pitäisi pyrkiä pitämään mahdollisimman selkeänä. Kun järjestelmiä on kymmeniä, niin miettiä sitten millainen se käyttöliittymä on, miten niitä kaikkia pystytään järkevästi hanskaamaan yhdestä paikasta. Ja viimeisenä sitten vielä yhteistyö ja synergiat, eli siilojen purkaminen. Tämä nyt ehkä vaikea tällaisena osaamistarpeena tänne tuoda, mutta jos tätä kaikki alkaa sisäistämään, niin tietenkin se sitten edesauttaa sitä, että se jossain vaiheessa saataisiin oikeasti realisoitumaankin, että kaikki tehdään yhdessä samaa päämäärää kohtaan. Mutta tässäpä tähän sopii yllättävän hyvin tämä Granlundin uudistettu slogani, eli kohti kestävää älykästä tulevaisuutta yhdessä, niin tämä nyt tähän vielä loppukaneettina. Ja sitten vielä lopun lopuksi, niin Granlundilla tosiaan tuossa noin kuukauden päästä meidän kevätseminaari, sinne tervetuloa kuuntelemaan, se on täysin virtuaalinen.
kaksiosainen, eli siellä energiaseminaari ja sitten on tämä digitalisaatio ja vastuullisuuden synergiaosio. Eli varmasti voi kiinnostaa tätäkin porukkaa. Tulla kuulolle. Virtuaalinen tosiaan, niin pienellä kynnyksellä voi laittaa taustalle pyörimään. Tässä mun osuus. Kiitoksia. Kaikki selvää. No minä voisin itse asiassa kysästä, jos kukaan muu ei kysy. Niin aina näistä älyrakennuksista tulee mieleen uudet, modernit, niin kuin kiinteistöt ja rakennukset, mutta miten sitten sellainen vanhempi rakennuskanta? Voiko vaikka 50-luvun kerrostalosta saada älyrakennuksen tai rintamamistalosta? Et varmasti jotain järjestelmiä löytyy. Joo, siihenkin. Joo, totta kai tavoitteena on, että myös nykyinen kiinteistökanta saataisiin älyllistettyä. Et siinä voi tietty jonkunnäköisiä rajoitteita tulla vastaan, mutta kun siinäkin lähdetään sit systemaattisesti hallitusti alusta asti miettimään sitä saneerausta, niin kyllä siellä tosiaan paljon mahdollisuuksia varmasti löytyy. Et voi olla vähän vaikeampaa kuin lähteä tyhjältä pöydältä, mutta kyllä sinne pystyy näitä, niin kuin varmasti tämä enemmänkin ratkaisu, niin pystyy varmasti nykyiseen kiinteistökantaankin hyvin ottamaan käyttöön, kunhan siellä tällaisia kiinteistöautomaatiovaatimuksia huomioitua. Että se vaan pitää kartoittaa siinä alkuvaiheessa ja auditoida se nykytilanne, mitä sinne pystyy tekemään nykyisellään ja mitä sitten pitäisi ehkä vaihtaa uuteen. Minkälainen tuo tekoäly tänä päivänä on noin karkeasti kuvattuna ja sitten miten yleistä se on tässä lähitulevaisuudessa niiden integroiminen tuonne talotekniikkaan? Ei ole kyllä itsellä tullut kentällä vastaan vielä juuri ollenkaan. Et se on tällaiset itseoppivat energiaoptimointijärjestelmät oikeastaan, jotka sitä enemmän tällä hetkellä hyödyntää. Et se nyt on ehkä se, jolla on eniten ajureita markkinoilla, että pitää saada se toiminta optimoitua mahdollisimman energiatehokkaaksi. Ja siihen nämä nyt tällä hetkellä liittyy, mutta tietenkin tässä tekoälyssä on aika suuria harppauksia tässä nyt viime aikoina tehty, niin eiköhän se ole ajan kysymys, että milloin ne sitten tulee laajemmin käyttöön. Joo, ja onko se enemmän sitten näiden aggregaattien puuhaa? Enemmän sitten tämän aggregaattien puuhaa tulevaisuudessakin tuo tekoäly? Niin, no sen nyt aika näyttää, että miten nämä osaajat sitten markkinoilta löytyy. Kyllähän tässä tosiaan näitä ratkaisutoimittajia löytyy ja sitten laitetoimittajatkin alkaa sinne omiin järjestelmiinsä sitä lisäämään mahdollisuuksien mukaan. Että se on se kokonaisuus, mikä tässä tulee sitten, millaiseksi se nyt tässä muovautuu. Mielenkiinnolla odotetaan. Siellä on takana kysymys. Täällä on mikrofoni. Anteeksi. Kiitoksia. Tosi kiinnostava esitys. Mitenkä nyt tässä markkinatilanteessa, niin kun on, tiedetään, että on energiahinnat ja on rakennusmateriaalien hinnat ja kaikki rakentaminen ylipäätään kallista ja on vähän sektori odotuskannalla, niin mites täällä älyrakennuspuolella, onko kysyntää ja millä sektoreilla? Enemmän toimisto tai sitten ei välttämättä jo tuolla asuinrakennuspuolella. Joo. Millä tietyillä argumenteilla tämmöiseen kannattaa investoida? Joo, siis näkemyshän on se, että nämä älyratkaisut tosiaan vastaisivat näihin markkinahaasteisiin. Mm. Että energiatehokkuus nyt on sellainen selkeä, mutta sitten kysyit, että missä on ehkä eniten kysyntää, niin kyllä se tuolla toimitilapuolella on. Et nyt tämän uuden hybridityötilanteen myötä niin tiloja tietenkin halutaan leikata, niin voi olla, että kaikille työntekijöille ei edes ole niitä kiinteitä työpisteitä siellä, niin sit pystyy erilaisilla tällaisilla digitaalisilla ratkaisuilla sitten mahdollistamaan sen toiminnan pienemmissäkin tiloissa. Et siinä pystytään sitten tekemään säästöä siinä tilavuokrassa ja sitten investoida se siihen älyratkaisuun, niin pystyy sillä tehostamaan sitä omaa toimintaansa. Onhan tämä Suomessakin vielä aika uusi aihe, enemmän sellainen trendisana, mutta sitä nyt pyritään kuitenkin viemään eteenpäin ja alkaa tosiaan kysyntääkin löytymään. Että
Et enemmän se toistaiseksi on tuonne uudisrakentamiseen, koska se tosiaan on ehkä helpompi sieltä ponnistaa tällaisia, mutta on tässä pieniä liidejä kuitenkin tuonne nykyiseen kiinteistökantaankin. Jotain kiinnostavia esimerkkejä on ollut siitä, miten on pystytty yitellä se tietty toimitilakonsepti, eikö ole tuossa? Joo, se Workery Plus. Ollaan siinäkin oltu vähän mukana. Okay. Itse asiassa pureskelemassa sitä toiseen suuntaan, että YIT on kehittänyt sitä konseptia, ja me ollaan sitten autettu tekemään sitä suunnittelua, jota voi sitten monistaa. Mutta se on tosiaan ehkä jo Suomessa tällä hetkellä se näkyvin niin kuin onnistuminen näissä älyrakennusasioissa. Että meillä on tässä joitain projekteja, jotka on hankekehitystä tai rakennusvaiheessa. Että katsotaan, toivottavasti niistäkin saadaan tässä lähitulevaisuudessa sitten vastaavia onnistumistarinoita. Joo. Ja sitten toinen, oliko se nyt se Lippulaiva kauppakeskus? Oletko ollut siinä mukana? Siinä me ollaan oltu mittaroinnissa mukana, mutta ei sitten laajemmin. Että siellä ymmärtääkseni Schneider sai aika hyvin tuoda niitä omia ratkaisuitaan, että niillä on oma tekoälyn perustuvaa energiaoptimointia. Sen myötä sitten saatu sinnekin aika hyvin älyä tuotua. Joo, noi on kyllä mun mielestä hyviä semmoisia edelläkävijämäisiä. Ehkä tästä pahimmasta kuopasta päästään, niin näkisin, että tulevaisuuden mahdollisuuksia kyllä, joo. Monella tapaa. Joo, ja kyllä sitä nykyistä kiinteistökantaa pitää joka tapauksessa huoltaa, kunnostaa. Niin vaikka nyt ehkä yleinen mielikuva on, että kaikki älykkäät ratkaisut on heti kalliita, niin se ei välttämättä kuitenkaan ole niin. Eli jos saadaan se kokonaisuus systemaattisesti alusta asti mietittyä, niin alkaa olla myös niitä referenssejä maailmalta, missä on saatu älykäs rakennus toteutettua samaan hintaan kuin perinteisempi rakennus. Ja yksi, just se, kun mietitään just niitä investoinnin hintaa ja ketä siitä on valmiit maksamaan, niin onko teillä tällaisia kohteita, että kiinteistöjen sijaan katsottaisiin laajempia kokonaisuuksia, kortteleita? Nyt on, puhutaan paljon maailmalla just tämmöisestä niin kuin korttelimittakaavasta enemmän. Joo, siis tuonne Tampereelle on yksi hanke käynnistymässä, missä mietitään tällaista, mutta sitten varmasti voisi ihan tällaiseen nykyiseen kiinteistökantaankin tuoda sitä vastaavaa. Et varmasti asuinkiinteistöissä voisi olla tällainen kiinnostavaa, että yksittäinen kerrostalo ei välttämättä halua mitään suurta investointia tehdä, mutta sitten jos korttelitasolla pystytään tuomaan sitten merkittäviä hyötyjä, ehkä sitten valtio alkaa tukemaankin tällaisia, varmasti menee siihen energiatehokkuustuen allekin, niin varmasti on kiinnostusta. Että se pitää vaan saada konseptoitua ja tänne onnistumistarinat esiin, niin kyllä mä uskon, että siitä se lähtee. Jep, kiitos. Mulla on. Joo, nämä on ollut hirveän hyviä puheenvuoroja kaikki, ja tämä mun kysymys on oikeastaan semmoinen vähän niin kuin kaikille, ketkä tässä on puhunut. Miten te näette, me kaikki tiedetään, kuka on tyhmän rakennuksen pahin vihollinen, se on se käyttäjä. Ja se varmasti se rooli tulee säilymään myös näissä älytaloissa. Nimimerkki robottiimuri niin ei pysty ohittamaan sukkia. Niin kuin näissä tietysti älyn avulla pystytään niin kuin eliminoimaan paljon sellaista niin kuin käyttäjävirhettä, mutta miten esimerkiksi mä mietin jotain palvelukiinteistöjä tai asuinkiinteistöjä, jossa on tosi paljon näitä heikkoja lenkkejä, niin miten niin kuin tämmöisessä älymaailmassa varmistetaan esimerkiksi vaikka huollon, että huolto osaa toimia oikein, että käyttäjät osaa toimia oikein. Huomioidaanko tämmöistä jo siellä suunnitteluvaiheessa ja näettekö te niin kuin älytoimijat tätä ihmistä edelleen niin kuin siellä riskitekijänä? Joo, siis oli taas monialainen kysymys, että ehkä aika vähän vielä siellä suunnittelussa mietitään näitä asioita, mutta se nyt oli tuossa yhtenä kehityskohteena, että pitäisi alkaa huomioimaan. Ja ehkä toi käytön aikainen ihmisvirheen minimointi on sitten enemmän sitä, että rajataan niitä vastuita ja oikeuksia, että mihin kukakin pystyy. Että ehkä nykyisessä vanhemmissa kiinteistöissä varsinkin, niin kiinteistöautomaatio pääsee oikeastaan kaikille alan tieteille tiedossa olevalla yleistunnuksella sisään ja tekemään mitä haluaa. Joo, ja mä en oikeastaan tarkoita niin sitä, että osaisi hakkeroida sitä järjestelmää, vaan että sekään ei ole hakkerointia. Ei, mutta tarkoita niin kuin, kiinteistön huoltohenkilö pääsee sinne. Kyllä, mutta sitten myöskin nämä tällaiset niin kuin tukitaan venttiileitä ja
disabloidaan niin kuin jollain teippivirityksillä jotain tiettyjä sensoreita tai tämän tyyppisiä juttuja? Joo, no siinä pitää olla tosiaan sit siinä ohjelmassa se validointi tai tarkastus, että järjestelmä toimii niin kuin sen pitää. Että jos siellä tulee tällaisia poikkeamia, niin sen pitäisi pystyä ne itse tunnistamaan, kohdentamaan. Että sinne sitten tietää osaava henkilö mennä poistamaan teipit ja purkat ja mitä sinne on laitettukaan. Voisin omalta osaltani vastata tähän kysymykseen, niin meillä oli yksi kohde, se oli koulukiinteistö, jossa oli sisätilaongelmia, ja me tehtiin sinne, silloin ei tehty vielä tätä optimointipalvelua, vaan ehkä sisätilan analysointipalvelua, niin me tehtiin siihen käyttäjille niin tämmöiset mobiilit ilman laatumittaukset, jota käytettiin siellä koululuokissa, siis opetusvälineenä ja toisaalta myös sitten niin kuin, sen ilman laadun niin kuin analysointi ja valvontaan. Ja sitten toisaalta tehtiin sille kiinteistöhuoltotiimille tehtiin omat työkalut, joilla he näki sen kiinteistötoimintaa. Ja meillä oli todella mielenkiintoisia keskusteluja sekä sen huoltotiimin että niiden loppukäyttäjien kanssa siitä, että miten he koki sen, että asiat tehdään läpinäkyvimmiksi heille. Yes. Siinä taisi olla kaikki tähän hätään, mutta saa tosiaan olla yhteydessä, jos tulee kysymyksiä myöhemmin tai aihe muuten kiinnostaa.